Valencic viittoilee. Valencic ja Valencicin laukaisu paikka ja siellä lepää. Se on ottelun avaus maali, kun vasta 5. peliminuutti on menossa. Filip Valencic jätetään aivan vapaaksi siihen noin 20 metriin ja sen jälkeen vasuri laulaa tylyä kieltään ja Otso Virtanen on yllätetty ensimmäisen kerran kauden kynnyksellä. Näin lähtee sitten El Saidi kulma. Pane jatkuu, El Said. Nyt olisi El Saidilla hyvin tilaa keskittää ja sinne tulee pallo boksiin erittäin vaarallisesti, mutta HJK puolustus selvittää Pennanen. Pääseekö Pennanen laukumaan? Kyllä pääsee, mutta sieltä se ottaa kimmokkeita eikä Karjalainen pääse aivan siitä jatkamaan. Murillo, Pennanen, nyt on hyvä näköinen pyhäkkäys vierailijoilla, mutta ei saa Pennanen viimeisteltyä tuosta. Said, ja nyt huonosti pelattu tuo tilanne. Näin pääsee sitten kotijoukko iskemään. Valencic. Siellä menisi riski vauhdilla ja riski pelataan komeasti läpi. Mutta Reksepiltä aivan huikea liuku. Sieltä lähtee kierteinen vapari. Oi, mikä paikka ja mikä maali. Nyt onnistuu KuPS vihdoin ja viimein. Saku Savolainen on jalkoinen välissä ja lukemat 1-1. Niskanen. Niskanen tulee sieltä läpi ja Niskanen laukoo ja Savolainen. Ja Savolainen olisi melkein voinut antaa pelivälineen mennä. Niskanen. Niskanen laukoo todella ahtaasta paikasta. Ja siinä taistellaan vielä siellä. Vähän pelaajia oikeille paikoille ja näin. On Mosa valmiina. Sieltä lähtee hyvä keskitys ja ihan nätti puusukin, mutta vähän menee yli. Näin sieltä tulee sitten musta paine. Hyvä pudotus toisen alto ja ylärimossa käy! Siinä oli KuPSin loistava paikka mennä johtoon. El Said pääsee pommittamaan suoraan syötöstä. Tiukkaa taistelua, Niskanen vastaa Rafinha. Ja taustalta sieltä tulee Murillo. Murillo laittaa pallon maalille! Ja KuPS on 1-2 johtoon! Huikea maali! Todella hieno palloriisto! Murillo keskitys ja näin! Lukemat 1-2! Ja voi kertoa, että koko KuPSin vaihtopekki on aivan haltioissaan. Sieltä on tulossa kohta seuraava vaihto. Urho Nissilä tulee kehiin. Mutta todella komea kuvio. Ja siinä ei Rudakoville jää mitään mahdollisuuksia. Ja sitten paita kun on riisuttu, niin sieltä sitten varoitus vielä. Kiitokseksi tästä, mutta joka tapauksessa KuPS 1-2 johdossa. Alho. Ja sitten pelivälittä boksiin ja sitten on HJK paikka riskillä, mutta huikea virta se torjunta. Ja pallo jää vielä peliin. Siinä oli HJK tasoitukselle täydet saumat. Virta se korkea avaus. Ja näin soi loppuvihellys. Ja kyllä voi kertoa, että kuopiolaisten kotimatka lyheni huomattavasti. Erittäin maukas voitto. Todella kova taistelu koko KuPSin ryhmältä.